Hyvää huomenta Kilpisjärveltä. Ollaan Mikan, Jaakon ja Arin kanssa lähdössä seikkailemaan Käsivarren erämaahan viikoksi. Luonnollisesti tarkoitus on tehdä matkaa leijöillä, mutta varaudutaan henkisesti spliteillä hiihtoon myös. Mä lähden tähän vaellukselle aika lailla takki auki, mutta pojat on onneksi varustautuneet ja valmistautuneet vähän paremmin. Hiihdettiin nyt alkuun Tsahkajärvelle pumppaamaan leijät. Tästä sitten jatketaan minne tuuli kuljettaa, jos kuljettaa. Ja unohdin tosiaan kysyä pojilta, että mihin me ollaan menossa, mutta ei ne varmaan lähtiessä vielä itsekään tienneet. Parempi pysyä perässä tiiviisti. Eli ei muuta kuin rock and roll. Onko keppireitti tossa vai onko se tää? Ei, se menee täältä. Okei. Okay. Menee tuolta viittakurun kautta, se menee täältä. Näitä oikeesti, kun äskenkin mentiin, että oli tehty vuoret molemmin puolin ja jotain, niin ihan sinkissä vaan kanssa. Sääennusteet lupaili, että tänään tuulee iltaan asti, mut keli himmaski jo lounasaikaan. Vaan eipä meillä tässä varsinaisesti mihinkään kiire ole. Koko viikko on käytettävissä. Onneksi lumidumppi kuitenkin vielä jatkuu, pysyy pinnat pehmeinä. Ilma alkoi kuitenkin taas liikkumaan. Kokeillaan, jos päästäisiin vielä Guonarjohkalle tuulen mukana. Sieltä ne äijät jo tulee. Ja mukavaa touhua tää leijahi. No, ei päästy pitkälle eikä Jaakko saanut kalaa. Eipä siinä, telttaa pystyy ja huomenna jatkuu. Se niinku... Kuti uudet hanskat on ihan tämmöset. Voi voi. No niin. Pilaltas. Ja pilalla. Kolmonen. Jos mä saan sieltä sen kalikan, niin minä voin tehdä kiehit. Siinä on Jaakko yhden chilipien. Voidaan laittaa sen vaan sillä tulista, mutta tää on oikeesti se tulista. Sitten hei, kippoja tänne. Mikalla on tämmönen pereperea. Kahjaa.
hetken aikaan tuota niin pojat on tottunut tuota heräämään, että voisiko joku semmonen 9 aamukahvi niin tarjoutuna sänky. Niin tarjoutuna sänky. Mitäs täällä tapahtuu? Aamu lähti käyntiin hajonneella bensakeittimen pumpun tiivisteellä. Jaakko veistää nahan palasta uutta, saa nähdä tuleeko mitään. Autiotuvilla onneksi nyt on kiinteät kaasuliedet, eli ei tässä hätää ole, mutta olisi kiva saada keitin keitto kuntoon. Aamupäivä ja retkikunta on liikkeellä taas. Nyt on täys pläkä, eikä sääennusteetkaan lupaile ihmeitä. Eli lumilaudalla hiihtämiseksi meni. Tuossa äsken vähän jo ilma liikkui ja ehdittiin pumppaamaan leijat, kunnes taas himmasi. Nyt viimeistään tiedetään, että Mikan hifi-hifi singleskin patjaleijat on ylivoimaisia talviseikkailuja. Mahtuu reppuun ja rikaamiseen menee ehkä minuutti, kun taas meillä muilla pumppisten saaminen pulkasta taivaalle kesti niin kauan, että Mika ajeli meitä ympäri, sit kun viimein oltiin valmiita, niin tuuli himmas taas. Me jäätiin pakkaamaan pumppiksia takas ahkioihin ja Mika hiihti leijarepussa tähän ja kokeili nyt jo uudestaan. Ari ja Jaakko vielä laittaa skineä kiinni tuolla alempana. Kuonarjohkaa lähestyessä ruvettiin olemaan kännykkäverkon kuuluvuuden rajoilla. Luonnollisesti Mikalla on kuitenkin satelliittipuhelin mukana säätietoja ja hätätilanteita varten. Matkaa tokalle päivälle tuli vähän vajaa 10 kilometriä koko matka ylämäkeen. Verttinousua parisataa metriä. Ei paljon millään mittarilla, mutta oli tuota kuormaa sen verran pulkassa vedettävänä, että meni kyllä hikoiluksi, ainakin mulla. Pulkat olisi voinut lähtiessä punnita ja vähän vielä tarkemmin miettiä, että mitä kannattaa raata mukaan ja mitä ei. Keitin saatiin korjattua ystävälliseltä vastaantulijalta saadulla varatiivisteellä. Mikan huoltosetti oli jäänyt keittimen peltilaatikon värkkäämisen ja pakkaamisen yhteydessä asuntoautolle. On kulkenut mukana toistakymmentä vuotta, mutta yllätys yllätys. Sen ainoan kerran kun jäi matkasta, niin heti olisi ollut tarvetta. Beats. How many clicks? There'll be more than hypocrites.
Some of us are trying to fix. I was lost to the warm and the bricks. Don't know where to make up for this. Can't really live and listen. Some of us, I will build my own house. Floor made of rhythm and the walls. Joo, voi vittu. Kengäs oli tuolta näkyy sen repeämän, mitä mä huutelin teille. Niin siinähän on Suomen suurin pesä. Olisi kyllä kivaa päässä vielä leijalla vähän matkalla. Kyllä tää nyt siltä rupee tuntuu. Tossa on pääsee pilkkiin suoraan takaisin. Päästään tästäkin jo leijalla. Niin päästään. Siis tästä näin yli ja suoraan sinne, niin siellä näkyy se halkeama, niin se halkeama vasemmalta puolelta, jos pääsee. Ihan se ja sama kummalta puolelta. Joo, vaan pääsee. Ja mihinkä me lähdetään se VK-pairan jälkeen heti tuosta välistä ylös? Ei, kun tuonne. Niin, tuosta kolosta. Tuossa toi. Joo, just se. Kiitän. No sehän on hyvä se, siellä ei varmaan paskahuusia. Ei joo. Pakko päästä tuonne. Joo. 15,8 kilosta. Tuli, että hujahti. Hyvän matkaa päästiin leijoilla, mutta ei Pitsusjärvelle asti kuitenkaan. Etenemistapa vaikuttaa kyllä dramaattisesti siihen, miten laajalta tämä erämaa tuntuu. Tuulen mukana painellessa maisema vaihtuu sen verran sujuvasti, että välimatkat tuntuu petollisen lyhyiltä. Mutta sitten kelin himmatessa, kun pakkaa leijan pulkkaan, alkaa hiihtää ja kattelee vähän ympärilleen, niin sitä tuntee itsensä aika pieneksi. Eihän tossa edes tuntia, kun toi on ylhäällä. Sen verran raskaita päiviä on takana, että tuumattiin ottaa tässä 2 yötä ja ottaa vähän rennommin. On muuten aika hyvä aamukakka maisemat. Jaakon side hajosi eilen loppusuoralla hiihtäessä. Mulla oli yksi varaside mukana, mutta eri interfeissillä. Pakkasin kuitenkin ikuisena optimistina Swallowtailin mukaan ihan vaan siltä varalta, että pääsis pyydää laskemaan. Nyt se kuitenkin tuli tarpeeseen. Saatiin ilman nippusidevirityksiä Jaakolle toimiva setappi kasaan. Seuraavaksi yöksi luvattiin myrskylukemia. Aateltiin, että meidänhän kannattaa lapioida teltalle tuulen suoja. Hyvän näköinen. No. Siihen niin. Ja tuuli rupesikin sen verran hönkimään, että joutui taas leijan pumppaamaan. Lähdetään Mikan kanssa auringonlaskuretkelle tuonne Haltin suuntaan. Otin Arin piikin testiin nyt, kun näitä singleskinejä on kerran niin kovasti kehuttu, niin katsotaan miten se kulkee. No siis, en mä tiedä mikä tunturi tää on. Pitsusjärvi on tuolla jossain Montun pohjalla. Haltitunturi on tuolla. Tossa on Suomen korkein tunturi. Rittitokka ja sitten täällä on tätä pelikenttää on juuri. Evidently, this is a chance to rise because of up in the sensations.
chase you right. So I can show you what I chase through my life. I like a fire burning up. I see that energy. For the chain got in that's opening up for me. So follow me. And we can dive in the deepest of that synergy. We'll be like a dynamo that generates the flow. Part of ancient wisdom, never getting old. So if you feel the beats of the purple haze, so skill to survive is learn to live and let go. There ain't no reason not to feel alright. You will find what you seek when the emotion's right. So when you feel the flow, just ride with the tide. And you will find what you seek when the emotion's right. Heittele vähän vettä tässä pihalla. Yeah, you gotta rise for this occasion of your life. Don't let the evolution of your mind be sliding back in time, cause ain't no surprise. I'm for your journey, mind full of supplies. But when you get to what you're searching, you might realize that this ain't what I wanted, and that nothing has changed. You see another new horizon, another dream, another place. In the situation that you've got to face, it might be true what they say. It's all about the chase. Oi, oi, oi! Ruoka olis valmista! Find what you seek when the emotion's right. So when you feel the flow, just ride with the tide. And you will find what you seek when the emotion's right. Oh yeah. Siis syö. Syömä. Mitäs sit? Sitten. Vaatella. Joo. Ihan mielenkiintoista. Nämä. Mielenkiintoista. Sitä tää. Lamput ei pysy paikoillaan. Ei. Ei. Tuo tänne näin. Joo. No niin. Meistä lähtee vähän muurihommiin. Jumppaamaan, jumppaamaan, jumppaamaan! Tääköhän on... Sitten toi poltetaan pois ja sitten annetaan liekki. Joo, sitten vasta käännetään hana auki. Pittu pojat oli raju. Aijien kanssa oli kyllä niinku pittu. Niinku. Teltta pysyi pystyssä yön yli. Sen verran tuuli käänteli eilisen aikana, että tehtiin sit pikkuhiljaa melkein koko teltan ympäri tuo valli. Melkoinen lumilinna siitä tuli. We'll be right back.
mennyt toisesta puolesta, toiselta puolelta ja toiselta puolelta, toiselta puolelta. Eiköhän me näistä yksi ehejä saa aikaiseksi. Meillä on mukavaa. Yleensä sulateltiin vedet lumesta, mutta nyt päästiin nestemäisen äärelle. Oli muuten varmaan parhaimman makusta vettä, mitä on missään maistanut. Matkaa tehtiin viikon aikana about 150 kilometriä, niistä noin 40 lihasvoimalla ja 110 tuuliavusteisesti. Näkyvyys oli onneksi priimaa, koska liikuttiin todennäköisesti Suomen hienoimmissa maisemissa. Mahtava retki huippuseurassa. Kiitoksia seikkailusta, jätkät. <tuh->